Näin on, Grzegorz Slirensauer tulossa vuoroon. Bodmerista vielä sen verran, että hänellä 98 maailmancup-pistettä on kolmantena, kun Slirensauer jahtaa nyt lisää pisteitä. Slirensauer, joka menetti mäkiennätyksensä Ammanille hetki sitten. Ammanin uusi ennätys 146 metriä, mutta nyt tulee Slir ja kaatuu. Oi, mikä pituus siinä hypyssä. Ja tässä oli nyt sitten tämä toinen puoli tähän taistoon. Grzegorz Slirensauer. Aika velikulta on kyseessä. Ei laskee yhdellä suksella ja ottaa yleisönsä siitä huolimatta. Hän näyttää, että ei hän voi hypätä tähän tilanteeseen. Ei siinä ollut mitään mahdollisuutta, mutta nyt Slirensauer sitten onnistuu heti ensimmäisellä kierroksella. Uskomattoman upea suoritus, aivan loistava. 150,5. Niin ja näette tästäkin kuvasta, kuinka korkealta kaveri tulee tonne. Ja hetkinen. 150,5 metriä, se on, voidaan sanoa, että tasamaalla ja aivan valtaisa isku. Nyt tietysti tekisi mieli sanoa, että miettikää, kaveri on juuri toipumassa polvileikkauksesta ja kattokaa kuinka näin. Ei te polville lainkaan herkkua tuo. Otetaanpas nyt vielä uudelleen tuo mitta. 150,5 metriä. Menee viidenneksi silti, vaikka kaatui ja yksi suksi lähti irti.